Elikkäs. Tervetuloa striimiin. Minä olen Utu Hopiavuori, 38-vuotias Piraattipuolueen puoluevaltuuston puheenjohtaja. Ja minun vieraksi tänään on saapunut Reetta Ojala Helsingistä. Mä laitan nyt tämän meidän keskustelun tähän näkyville. Näin. Ja sitten mä laitan mikin päälle, että Reettakin pystyy puhumaan ja esittelemään itsensä, miten haluaa. Ei kuulu mitään. Ei kuulu mitään. Kyllä mulla ainakin näyttäisi lähtevän ääntä ihan hyvin, että... Joo, mä kuulen ihan hyvin ja... No näin sanoo Jartsa. Ai, sä et kuule Reettaa. Mut kyllä mulla niinku näkyy, kun Reetta puhuu, että tuo ääntä pitäisi lähteä kyllä. Puhu parempi jotakin. Mulle kuuluu hyvin ja tuossa lähtevänä äänen näkyy, että lähtisi ääntä. Joo, se tekniset seikat on aina vähän ongelmallisia. Tervetuloa vaan striimiin, Jartsa Place. Chatti. Laitan sitten vähän isommalle sinun äänen toista, jos olisi siitä kiinni. Sanoppa jotakin. No niin, kokeillaan. Kuuluuko nytte? Ei kuulu kuulua Mikaelallakaan. Ai, nyt alkaa kuulua paremmin. No mä palautan vielä vähän lisää voimaa tuohon. No niin, kuuluuko nyt paremmin? Ei mulla nyt niin hiljainen ääni ole. No siis kun mulla on tuossa tuo äänentasolla säätö tuolta mikistä, tietämättä meidän pienemmällä. No niin, nyt kuuluu. Elikkä tervetuloa tosiaan striimiin ja Reetta voi esitellä itsensä miten tykkää. Tosiaan tässä voisin sanoa taustalla se, että tää on tosiaan Twitchissä, livenä striimataan. Tuolla voi olla katsoja, joiden kommentteihin voi reagoida. Ja sitten jos tämä menee teknisesti hyvin, niin tämä tulee sitten YouTubeen ja voi tuoda katsoja vähän enemmänkin, niin pidät se mielessä sitten, kun puhut, kertelet asioita, niin se mitä internetin laitetaan, niin sitähän ei sitä helposti pois saa. Kyllä, tervetuloa. Joo, kiitos paljon ja kiva olla täällä vieraana. Elikkä siis, piti kertoa minusta ja olen siis Reetta Ojala, helsinkiläinen. Ja tällä hetkellä mä opiskelen neurotiedettä Helsingin yliopistossa ja aikaisemmalta koulutukselta on sairaanhoitaja. Sen lisäksi mulla on tämmöinen 5-vuotias poika ja sitten 10-vuotias koira, jotka vie mun ajan sitten aika lailla sitten opintojen ulkopuolella. Aivan. No rupesin miettimään sitten semmoista asiaa, että kun nyt tulit minun vieraksi puhumaan tästä kuntavaaleista, eli sä oot ehokkaana Helsingissä, niin haluatko kertoa vaikka siitä vähän, että miten sinua on ruvennut politiikka kiinnostamaan ja näin päin pois? Minkälaiset asiat sinua kiinnostaa politiikassa? No joo, no siis mä oon tietyllä tavalla politiikka kiinnostanut jo ihan nuoresta pitäen. En vaan hirveästi kokenut niin kuin jotenkin asiakseni osallistua sen enempää. Ja sitten tuossa 7 vuotta sitten mä törmäsin Piraattipuolueeseen ja oli semmoinen olo, että Piraattipuolue vastasi kaikkiin niihin asioihin, mitä mä niin kuin kaipasin politiikasta. Koska mulle itselle on tosi tärkeää, niin kuin, mikä Piraateilla on ykkösenä, tämä niin kuin yksilövapaudet, mutta myös tämä yhdenvertaisuus. Ja sitten mä oon itse aika tämmöinen digitaalisesti tumpelo ihminen, niin mä oon ollut myös niin kuin kauhean huolissani siitä, että miten asiat niin kuin kehittyy tämän niin kuin tietotekniikan puolella. Ja niin kuin mä koen olevan aika turvaton esimerkiksi verkossa, koska mä en ymmärrä niistä asioista paljon. Niin senkin takia mä halusin niin kuin tutustua näihin asioihin, jotta mä oppisin niistä. Aivan. Mä muistan, kun me tavattiin joskus, olisiko ollut
kolmisen vuotta sitten jossakin puoluekokouksessa tavattiin ja tota, siellä tota, sulla oli mukana semmoinen puhelin, mikä ei ollut niin sanotusti älykäs puhelin. Et se oli ihan hauska tämmöinen periaatteinen ihminen tavata, että piraatteihin löytää tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Kyllä, joo, kaikki ei ole mitään niin kuin dataa, ja mä en ymmärrä puoliakaan teidän jutuista aina, mutta siinä on. Joo, ja tervetuloa striimiin myöskin STHJS, vai sanonko suoraan, että Juho? Meidän Juho oli meidän vieraana tässä muutama viikko sitten, niin täällä on ollut mukava tavata ihmisiä, jotka on päätyneet jotakin kautta politiikkaan. Ajatteletko itseasiassa politiikkona? Anteeksi? Ajatteletko sinä itseasiassa politiikkona? Aa, toi onkin hyvä kysymys. Mä näen itteni jokin tälleen niin kuin poliittiseksi aktiivisena kansalaisena, että mun mielestä yksi mikä piraatissa on hienoa on se, että niin kuin ajatuksena on se, että olisi niin kuin matala kynnys osallistua. Se oli mullakin niinku aluksi tuntui, että apua, että voinko mä lähteä kunnallisvaaliehdokkaaksi, että enhän mä ole niinku mikään kokenut poliitikko just. Mutta mun mielestä mikä just piraateilla on hienoa, että on niinku, että tavallinen ihminen niin sanotusti niin voi osallistua ja pitäisikin osallistua enemmän päätöksentekoon. Et siinä mielessä koen olevani yhtä poliitikko kuin kuka tahansa muukin. Aivan. Joo, siis sehän se onkin tässä yhteiskunnassa aika hienoa, että tätä pystyy tosiaan tota tekemään aloitteita ja ottamaan yhteyttä poliitikkoihin ja sanomaan, että hei, tämmöisiä asioita voisi hoitaa ja näin päin pois. Itsehän on näissä vaaleissa, näissäkin vaaleissa, niin tuota vaalilautakunnissa ja nyt kun tämä on tämä korona ollut pinnalla, niin mä oon myös tässä kotivaalien toimittamisessa, mitkä on oikein tärkeät varmasti näissä vaaleissa. Onko miten teillä päin korona vaikuttanut elämään? No, mulla on hirveän onnellinen tilanne siitä, että tosiaan kun mä oon opiskelija ja tota, meillä on muutenkin ollut paljon mahdollisuutta opiskella etänä ja sitten mä asun täällä Pohjois-Helsingissä, missä on niin kun aika väljää, vaikka ilmeisesti meidän alueella on kyllä nyt niin kun Siltamäessä niin tosi paljon tartuntoja, mutta loppupeleissä kun mä käyn lähikaupassa tai sitten mä käyn vähän kauemmana kaupassa tekemässä isot ostokset kunnon maski naamalla ja tulee sitten harvemmin käytyä, niin en mä ole hirveästi kontaktissa ihmisiin, ja se sujuu mun aika helposti tässä kohtaa. Niin. On tosi onnekas, että mulle ei hirveästi vaikuta. Joo, me ollaan tota, itse asiassa tota, ei välttämättä olisi haitaksi, jos olisi kuulokkeet, koska jonkun verran tulee semmoista hälyä tuosta sun kaiuttimista ehkä tähän. Mutta anyway, mennään. Mulla ei nimittäin ole minkään sortin tommosia. Joo, eipä mitään. Pärjätään sillä, mitä on. Ehkä mä veikkaan sitä, jos laittaisi ehkä napsun verran pienemmälle volyymiä, jos mun ääni vaan kuuluu, niin tota se voisi helpottaa jonkun verran. No niin, kuuluuko ääni vielä hyvin? Joo. No niin. Joo, se tosiaan se hälykin häipyi saman tien. No niin. Niin tosiaan ite on tuota, koronan suhteen joutunut vaihtamaan aika paljon niinku liikkumista jalkaisin, kävelyä. Mä käyn kaupassa kävelemällä ja yritän välttää esimerkiksi busseja. Ja se on kyllä yllättävän hyvin täällä rajan pohjoispuolella, Keravanjoen pohjoispuolella toiminut tota. Joo, kyllä on tässä niinku itselläkin huomaa, että niinku se mikä harmittaa on se, että niinku itse on mielelläni käyttänyt aina julkista. Että mulla on onneksi mahdollisuus käyttää autoa tarvittaessa. Ei ole varsinaisesti omaa autoa, mutta saan käyttöön. Niin se on ollut tässä tilanteessa tosi hyvä. Mutta kyllä tulee niinku enemmän just käveltyä, mutta sitten taas niinku, pidempiä juttuja, mitä yleensä on mennyt bussilla, niin se on, tuntuu ikävältä käyttää niin paljon autoa. Mitä... Joo. Se on itse asiassa, kun mitä on sinua törmännyt, niin yleensä on törmännyt just jossain puoluekokouksessa tai puolueen virkistyspäivillä tai vastaavilla, että tuota, eikö tämä piraattipuolue kuitenkin ole silleen ihan helposti lähestyttävä alun näin organisaationa, että meitä on ollut kiva tulla moikkaamaan ja sitten just päässyt vaikuttamaan niin aika matalalla kynnyksellä. Kyllä, ehdottomasti, että niin kuin se että niin kuin tuli paikalle, että mä oon vähän onneton noiden kaikkien chattien ja muiden kanssa, mitä on, mutta nekin mä oon oppinut nyt tässä sitten, mutta saman tien kun tuli paikalle, niin siis niin hyvin otettiin vastaan ja ollut tosi mukavaa porukkaa ja oli heti helppo olla. Niin ja itse asiassa siinähän taisi käydä sillä lailla, että olit silloin heti ensimmäisessä puolikossa niin pöytäkirjan tarkastajassa, jos en väärin muista. Joo. Ja se oli kyllä ihan huikea, siis
se jäi tosi, tosi hyvin mieleen se, että miten helppo oli hommata se pöytäkirjan tarkastuksen se allekirjoitus sulta, että niin kuin sai jotenkin sumplattua ja järjestettyä, että se mikä pitää tehdä, niin tuli tehtyä. Kyllä, se on yleensä tapana ollut, että jos mä luen jotain lupaan, niin sitten mä sen pidän ja sitten mä yritän aina katsoa, että mä lupaudun semmoisiin juttuihin, mitä mä sitten saan oikeasti kanssa hoitaa. Joo. Miltäs tämä... Aivan, mä just olin tulossa siihen, että miltä se nyt on tuntunut tämä kampanjan alku tässä Helsingissä. Tämä on ollut mielenkiintoista. Mä oon oppinut nyt jo ihan hirveästi. Et yksi syy, miksi mä tähän halusin lähteäkin, oli se, että niinku oppisi vielä enemmän siitä, että miten niinku asiat päätetään kunnassa ja näin. Niin nyt kun on tehnyt, jutellut paljon muiden ehdokkaiden kanssa ja näin, niin on oppinut ihan hirveästi. Ja nyt on niinku tullut vähän semmoinen huume siihen, että harmittaa kauheasti, että ei pääse tuonne niin kuin teltoille ja juttelee ihmisten kanssa, kun jotenkin kauheasti houkuttaisi kuulla, että niin kuin mitä ihmiset ajattelee. Ja sitten tavallaan olisi kiva saada myös niin kuin palautetta siitä, että mitä ihmiset ajattelee mun ajatuksista. Joo. Sehän on aika harmittavan vähän niin kuin ihmiset on löytänyt vielä näihin niin kuin minun striimeihin tai näihin siis puolueen vaaliteltahommeleihin, mitä meillä on nyt ollut. Eikö meillä maanantaisiin ja torstaisiin ole ollut? Maanantaisin ja keskiviikkosin on ollut iltakasilta semmoinen vaalitelta juttu, missä ehokkaat on tällä hetkellä lähinnä toisiaan tavanne. Ja aikaisemmassa vaiheessa se oli Uudenmaan piraattien tämmöinen siis semmoinen hengailujuttu, missä me piettiin yhteyttä toisimme Uudellamaalla. Et kun osa on Espoosta ja osa on Porvoosta ja sillä maantieteellisen välimatkoja jonkun verran on, niin ollaan sitten kyllä tätä puolueen videopuhelijuttua. Joo, no pääsin viime keskiviikkona tuossa päivänä ensimmäistä kertaa tulemaan ja tarkoitus olisi kyllä tulla jatkossakin. Mä tosiaan vähän niin kuin puolittain mainostankin ihmisille, että se olisi tosi kiva, jos ne vaaliteltalle tulisi sitten ihan äänestäjiä. Niin tutustu katsomaan, että kyllähän täällä ihan siis tavallisia ihmisiä me ollaan, vaikka nyt minä en ole eholla, mutta Reetta on eholla. Se on semmoinen pieni ero meissä, mutta me ollaan kuitenkin ihan tavallisia ihmisiä, jutellaan tavallisista asioista. Joo, se on, tuli vaan tuohon just, että tavallisia ihmisiä ollaan, kun sinänsä se ei ole, että ihmiset ajattelee, että okei, olet poliitikko ja voidaanko me tulla siihen mukaan ja ymmärretäänkö mitään. Toinen juttu ja sitten toinen on ehkä se, että piraatit on helposti semmoinen, ihmiset ei ehkä tunne piraatteja ja tiedä, että mitä piraatit ajaa. Mä haluan tähän vaan kertoa mun oman poikani tarinan, kun hän pari vuotta sitten oli nämä eduskuntavaalit, niin mä yritin ihan houkutella, että lähdetään piraattien teltalle, niin poika sitten siinä tuumasi, että piraatit voi olla kyllä kilttejä aikuisille, mutta ei ne ole kilttejä lapsille. Mutta sitten kun hän teltalle pääsi ja näki tarrat ja meiningin, niin johon mieli muuttui. Aivan, siis niin kuin piraatteihin liittyy tämä merirosvo-ajatus, että merirosvot on semmoisia isoja karvoisia miehiä, mitkä riehuja rellestää. Aivan. Mutta eikä se yleensä niin ole mennyt, vai mitä sinä olet mieltä meistä muista pirateista? Siis mun mielestä, mikä mun niinku pirateista, miksi mä viihdyn niin paljon, on se, että on hirveästi erilaisia ihmisiä, erilaisia persoonia, että kaikkia yhdistää niinku ne samat tärkeimmät ydinarvot. Ja niinku mä sanoin aikaisemmin, niin heti oli jotenkin helppo tulla mukaan porukkaan. Ja nyt musta on ollut ihana just tässä koronan aikana, kun on sitten kaiken näköisiä näitä viestintäkanavia, missä on, niin ei niin yksi näistä päivää tule, kun aina tietää, että jonkun saa niin kuin kontaktia joltakin tutulta sieltä, kun sinne johonkin kanavalle menee. Aivan. Tosi mukavaa. Aivan. Oletko tehnyt nyt jonkun sitä sun kampanjaa, niin oletko miettinyt esimerkiksi sitten, minkälaisia teemoja sulla sitten on sitten esillä sitten omassa kampanjassa? No, mielenterveys on mulla niin kuin semmoinen tosi tärkeä asia, koska apua, nyt jos lähtee tai menee, mistä sitä lähtisi, koska siis ihan niin kuin alusta alkaen, niin mä oon ollut tosi kiinnostunut ihmismielestä jo tosi nuoresta, ja tää on tää syy, minkä takia mä nyt neurotiedettäkin opiskelen, eli mä oon niin kuin kiinnostanut tosi paljon se niin kuin mielen vaikutus ruumiiseen, ja nyt mitä enemmän mä olen näissä opinnoissakin edennyt, niin sitä enemmän mä oon huomannut, miten tärkeää se on. Ja niin kuin, että se, että ihmismieli voi hyvin, niin se on edellytys sille, että voi niin kuin olla, osallistua elämään, pääsee niin kuin tekemään asioita ja niin kuin voi hyvin. Ja niin kuin
sen takia mä näkisin, että myös niin kuin mielenterveyteen panostaminen kunnassa tai valtiotasollakin, niin se edesauttaa sitä, että ihminen pysyy mukana toiminnassa, ja jos halutaan ajatella nyt vaan sitä rahaa, niin se maksaa itsensä tosi nopeasti takaisin, koska jos me ennakoidaan ihmisten henkisiä ongelmia, me voidaan ehkäistä syrjäytymistä, me saadaan ihmiset pysymään työelämässä, ja niin kuin vältetään taas niitä kustannuksia, mitä tulee sitten siitä, kun pitäisi niin kuin yrittää auttaa näitä ihmisiä taas jaloilleen. Joo, ja mä ajattelen sitä, että taas tulee ääni aika voimakkaasti läpi jostain syystä. Mä ajattelen itse sitä, että kuin tärkeää on tehdä ihmisille näkyväksi sitä, että ihan kenelle tahansa niin voi olla taustalla jotain mielenterveysongelmia, ja se ei välttämättä vaikuta siihen, että mitä saa aikaiseksi. Et esimerkiksi minä olen siis nyt palannut niin kuin työnhakuun 13 kuukauden sairausomalta. Kärsin burnoutin tuossa kirjoittaisin insinöörityötä opinnoista. Ja se, että aika monella ihmisellä on semmoisia jaksoja, enemmän tai vähemmän vaikeita jaksoja elämässä, niin se olisi tosi tärkeää, että se tulisi vain tietoisuutta ja sitä hyväksyttäisiin, että näin voi olla, eikä se välttämättä leimaa koko loppuelämää. Joo, siis toi on yksi mulle niin kuin todella tärkeä asia, että niin kuin jotenkin tämmöinen niin kuin stigman lievittäminen näissä hommissa ja nimenomaan se mielenterveyden näkeminen semmoisena niin kuin janana, että niin kuin, mitä monesti sanon sitä, että mielenterveys on semmoinen asia, mikä huomataan silloin, kun siinä on jotain niin sanotusti pielessä. Mun mielestä se on niin semmoinen asia, mitä pitäisi niin kuin huomioida niin kuin, ja sitä terveyttä ylläpitää ja just huomioida tällä tavalla, että satunnaiset tämmöiset notkahdukset tai näin, niin ne kuuluu elämään, sitä tapahtuu. Et ei toisaalta problematisoida liikaa, mutta sitten pitää saada sitä apua, kun sitä tarvii. Itse asiassa me ollaan meidän poikien kanssa juteltu aika paljon niin just, että mitä tarkoittaa tunteiden ilmaisuutta, tunteiden patoaminen ja tämmöiset asiat. Että nimenomaan se tunteiden sanottaminen on mun mielestä aika tärkeä asia silloin, kun halutaan säilyttää mielenterveys. Kyllä, ehdottomasti. Mitä muuten on neurotieteet? Eikö sä ihan vasta valmistunut tutkintoon sitä neurotieteestä jo? No ei, siis mä valmistuin vasta luonnontieteiden kandidaatiksi, eli niin kuin biologiasta. Joo. Mä olisin mahdollisesti voinut mun sairaanhoitajatutkinnon lähteä suoraan sitten jo noihin maisteriopintoihin, mutta mä halusin saada sen biologisen pohjankin siihen vielä. Eli musta tuli luonnontieteiden kandidaatti tuossa ennen joulua, ja mä olin kyllä jo syksyllä sitten aloittanut nämä neurotieteen maisteriopinnot. Niin onko se neurotieteen opinnot, niin onko ne kuitenkin lääketieteen alla, vai missä ne on yliopistolla? Se kuuluu biologiaan. Okei, eli joku luonnontieteen maisteri tulee sinusta sitten isona? Mikä se on sitten filosofian maisteri? Aivan. Ja tutkijaksi haaveilisin, se olisi semmoinen tosi... Kuulostaa kyllä tosi mielenkiintoiselta. Niin sulla oli nytten mielenterveysteemat on sitten kuntavaaliohjelmassa tärkeänä osiona, ja oliko jotain yksilönvapauksiin liittyvää? Se oli ainakin tuossa teaserissä. Joo. Tämä yksilönvapaudet on silleen, että mikä on niin kuin se tärkeimpi asia, mikä erotti mun mielestä piraattipuolueen muista ja minkä takia mä niin kuin tänne lähdin. Ja sitten mä oon kauheasti miettinyt, että miten nämä yksilönvapaudet voisi niin kuin näkyä niin kuin ihan kunnallisella tasolla. Ja yksi, mikä mulla itselle ainakin tuli niin kuin heti voimakkaana mieleen, on tämä, kun on niin miettinyt kaikenlaisia tietulleja ja muuta Helsinkiin tulijoille, että tämmöisissä niin se, että mentäisiin johonkin erilaisiin tunnistussysteemeihin, missä katsottaisiin, kuinka ihmiset liikkuu, niin mun mielestä tämmöisiä pitää erittäin tarkasti harkita ja mielellään ei niin kuin lähetä sellaisiin. Ja sitten toinen, mihin liittyy myöskin kanssa vapaus, on se, että pitäisi olla niin kuin... Tämä on vapautta ja yhdenvertaisuutta yhtä lailla, mutta niin kuin vapaus harrastaa turvallista seksiä oli sitten minkälainen tuloluokka tahansa. Eli yksi iso asia on se, että niin kuin, jos on vähemmän varakas ihminen, niin ilmainen ehkäisy voisi mahdollistaa sen, että ei tarvitsisi pelätä tartuntatauteja, ei tarvitsisi pelätä ei-toivottuja raskauksia. Ja toisaalta sitten, okei, katsotaan, että meillä menee kunnalla rahaa siihen, että me tarjottaisiin nämä ilmaiseksi. Mutta toisaalta siinä tulisi sitten säästöä siinä kohtaa, että ei menisi rahaa abortteihin, ei menisi rahaa näiden sairauksien hoitamiseen. Ja sitten niin kamalaa kuin se onkin, niin ei toivottu lapsi semmoisessa perheessä, jolla ei ole kauheasti varoja, niin hän on hirveässä syrjäytymisvaarassa, jolloin sitten olisi myöhempiä resursseja sitten taas tämän ihmisen asioiden uimiseen. Niin mun mielestä ehkäisy olisi hirveän tehokas tapa, ilmainen ehkäisy, niin
lisätä yhdenvertaisuutta ja ihmisten vapautta. Onko sinulla muuten tietoa tuosta, miten Helsingissä toimii toi seksuaaliterveydenhuolto, kun ainakin Vantaalla on tosi näppärä tämmöinen ne postittaa purkkeja kotia ja pystyy sitten tekemään siis aika kevyellä prosessilla, niin jos epäilee jotain infektiota, niin Nyt täytyy sanoa, että mulla ei ole itse asiassa kokemusta, varsinkaan kun on itse YTHS:kin ollut nyt, niin mulla ei ole suoraan sanottuna tuosta tietoa. Niin. Mä voisin välittää terveisiä Helsinkiin, että kun katsotte pohjoisen rajan ylitteen, niin Vantaalla on yllättävän hyviä käytäntöjä tässä tällä saralla. Kiitos. Ja sitten mietin miten tämä lähtee tätä asiaa viemään eteenpäin. Me ollaan tässä nyt varttitunti ollaan juteltu, parikymmentä minuuttia itse asiassa. Ja ootko ollut aikaisemmin tämmöisessä videostriimissä tai televisiossa tai vastaavassa? No joskus siis lukioiässä jonkinnäköinen haastattelu oli koulussa ja siinäkin oli vain yksi porukasta. En mä ainakaan muista, että olisin muussa ollut, mutta meillä on tällä hetkellä 6 katsojaa. Okei, tervetuloa kaikki. Ja tosiaan noita aikaisempia videoita, missä on ollut just Riikka Nieminen puolen puheenjohtaja ja tosiaan Juho Karvinen varapuheenjohtaja. Ja näitä videoita on katsonut nyt muutamia kymmeniä ihmisiä tähän mennessä, mutta kun vaalit lähestyy, niin kun ne on siellä YouTubessa tallessa, niin veikkaisin, että kyllä piraattipuolue rupeaa kiinnostamaan. Onko sulla jotakin mielikuvaa siitä, miten piraatit eroaa muista puolueista? Miten eroaa? No mun mielestä yksi isoin ja tärkein asia on ehkä se, että ei ole semmoista päälle lyötyä valmista niin kuin praamia, millä me suhtauduttaisiin kaikkeen, näitä muutamaa ydinarvoa lukuun ottamatta, vaan nimenomaan ajatus on siinä, että nämä niin kuin tietyt ydinarvot muistaen, eli vapaus ja yhdenvertaisuus, niin ne pysyy siellä pilareina, mutta sitten tilanteisiin suhtaudutaan aina yksittäisenä tilanteena ja selvitetään taustatekijät ja tehdään päätökset vasta sitten sen tiedon pohjalta. Joo, siis sehän on ihan hauskaa, kun siis meillähän on ollut valtuutettu Helsingissä Petrus Penonen, ja hän on tehnyt valtuustoaloitteita, kun valtuustoaloitteen tekemisen on tarvittu aina kaksi valtuutettua vähintään, ja kun on ollut yhden hengen valtuustoryhmä, niin sitten se tuki on jouduttu hakemaan aina jostakin muualta, niin käsittääkseni hän on tehnyt aloitteita sekä Vasemmistoliiton, Vihreitten että Kokoomuksen kanssa ainakin, ja myös feministipuolueen kanssa, että siis piraattipuolueella on Helsingissä tosi tämmöinen yhteistyöpuoluemaine. Joo, ja ehdottomasti haluaisin tällaista mentaliteettia jatkaa, koska siis asiat riitelee, ei ihmiset, ja nimenomaan sillä yhteistyöllä päästään parhaisiin tuloksiin. Ja niin kuin just tässä, että piraattipuolueessa on perinteisesti oltu just tosi voimakkaasti niin kuin tämän vasemmisto-oikeistoakselin ulkopuolella, että ollaan todettu, että siis voidaan tehdä asioita vasemmistolaisella tavalla tai oikeistolaisella tavalla tai millä tahansa tavalla, joka on järkevää, ja näin niin kuin, jos tunnistetaan joku ongelma, niin hahmotetaan se, sanallistetaan se, keksitään siihen jotakin ratkaisuja, haetaan tukea. Jos ei löydy sille kyseisen ratkaisulle tukea, niin sitten vuokataan ratkaisua sille, että rupeaa löytyä tukea ja näin päin pois. Niin mun mielestä piraatilla on ollut myös Jyväskylässäkin, meillä on Arto Lampila siellä, niin ihan vastaavalla tavalla niin tosi kiva tämmöinen niin rakentava ja aikaansaava politiikan tekijän maine. Näin olen ymmärtänyt, se on ihan mahtavaa. Ja sama on itse asiassa, vaikka meillä Vantaallakaan ei ole yhtään, tai meillä Vantaalla ei ole niin valtuustossa yhtään piraattia, niin sitten kuitenkin kun nyt on ollut itse neuvottelemassa näistä vaalilautakuntapaikoista, niin siellä on tullut semmoisia terveisiä, että on se mukava, kun piraatit tietää, miten yhteiskunta pyörii ja toimii ja haluaa niin just olla tekemässä myös sitä työtä siellä taustalla, mikä harvemmin näkyy. Just niin kuin lautakunnissa ja näin päin pois. Joo, siis mä näkisin, että tässä on niin kuin ehdottomasti yksi piraattipuolueen niin kuin hienouksista, mutta siinä on se myös se, että se on ehkä yksi sellainen tekijä, mikä niin kuin, estää meitä myös tietyllä tavalla nousemasta hirveän näkyväksi, koska niin kuin on ihmisiä, jotka on niin kuin sitä mieltä, että nämä asiat pitäisi hoitaa, mutta ei sitä, että minä haluan ehdottomasti olla se, joka menee ne hoitamaan. Niin,
Se on hienous, mutta se on myös meille tietty taakka. No kiitos sulle, kun olet lähtenyt mukaan tähän niin etulinjaan, siis nimeksi ja kasvoiksi ja muutenkin niin välittämään sitä viestiä, missä oikeasti siis meillähän on aika iso porukka taustalla niin tekemässä apuja. Niin että niin vaikka ajatellaan, että Petrus on tai Arto on ollut yksin valtuutettuna, niin siinä kuitenkin on ollut aika iso porukka niin auttamassa ja tukemassa sinä sen itse valtuustotyön kanssa ja lautakuntatyön kanssa. Joo, ja siis se näkyy jo ihan tässä niin kuin vaaleihin valmistautumisessa ja kaikessa, että koko ajan saa, jos niin kuin on joku asia, mikä mietitään, niin kuin jo aiemminkin sanoin, niin aina löytyy joku, joka osaa neuvoa ja haluaa neuvoa, ja sinä varsinkin olet auttanut mapaa. Kiitos, ja tässä just itse asiassa siinä kokouksessa nähtiin, niin siellähän oli Euroopan piraattien puheenjohtaja Mikulas Peksa, joka oli silloin ei ollut niin kuin PPEU:n puheenjohtaja, vaan hän oli silloin vain europarlamentaarikko. Vain europarlamentaarikko. Anyway, hän silloin sanoi, että kun EU:ssa jouduttiin lähtemään niin kuin kaikennäköisiin niin kuin hakemaan niin kuin apuja ja tukia niin kuin kotimaasta, kun matkaa kuitenkin esimerkiksi Brysselistä Tšekkiin on jonkun verran, niin piraateilla on ollut aika vahva tämmöinen sähköisten palveluiden osaaminen, että niin kuin ei ole isoa eroa, että toimitaanko Prahasta vai toimitaanko Brysselistä käsin, kun tällain voidaan justiinsa jutella. Joo, kyllä. Just puoluekavereiden kanssa jutellaan, että joo, mä olin just sen ja sen maan piraatteihin yhteydessä, ja niiden kanssa tein nyt just tätä, ja noiden kanssa tein tota, että koko ajan säilyy se yhteys. Ja se on kai hyvin kiva tietää, että on se emopuoluekin vielä siellä. Joo, ja se on siis, mä en tiedä itse asiassa, että onko edes toista puoluetta, joka toimii yhtä monessa maassa, näin niin kuin suunnilleen samaan viitekehyksen sisällä, että niin kuin piraattipuolue kuitenkin toimii siis, viimeksi kun katsoin, niin 72 eri maassa oli toimiva piraattipuolue. Muun muassa Venäjällä ja USAssa ja Britanniassa on myös, vaikka sanotaan, että Britanniassakin on vain kaksi puolen järjestelmä, niin kyllä siellä vaan on ollut piraatteja jopa lähellä päästä niin kuin etenemään paikallisvaaleissa. Ja meillä oli itse asiassa Irkki Palaveli oli jossakin vaiheessa tuolla Briteissä, että sieltä tuli meidän ylläpitäjiä. Niin se on ihan hauska, kun pystyy niin kuin saamaan tämmöiseen, mä oon siis meidän sähköistä palveluista itse ollut teknisessä mielessä vastuussa. Niin sieltä on löytynyt tukea Australiasta ja no siis Australian piraattien Fletcher on aika iso tekijä ollut niin kuin tässä teknisessä tukena. Okei. Tätä mä just tarkoitin, että niin kuin koko ajan jotain tapahtuu ja yhteydet pysyy hyvin, ja se on mun mielestä aivan mahtava juttu. Ja nimenomaan pysyy myös press-näkemys, että miten niin kuin eri maissa, voidaan just keskustella, että miten eri maissa on ratkaistu samoja tilanteita. Okei, kulttuurit on erilaisia, mutta aina saa sitä niin kuin tuoretta ideaa vähän sitten eri puolen. Hyvä. Joo. Meidän yksi varapuheenjohtajista Marek Nikada on hän tulee siis maanantaina mun vieraksi tähän striimiin. Niin hän on tsekeistä päin ja just sanoi, että mitä kaikkia hienoa tsekeistä on tullut. Ja just niin kuin organisaation ja politiikan tekemiseen siellä kuitenkin on ollut paikotelle jopa Gallup-johossa piraatit. Joo, ja etkö ne Prahassahan ne on iso. Joo, siellä Prahassa Prahan pormestari on piraatti. Kyllä. Ja Islannissa oli hetken aikaa, siis hallitusneuvottelijana oli piraatti. Joo. Ja Hollannissa ollaan oltu ainakin lähellä läpipääsyä. Saksassa on ollut jo muutaman kerran jopa useita ihmisiä parlamentissa. Ruotsistahan tämä meidän liike on lähtenyt niin kuin aikana alakosa. Siellä on ollut joskus kaksi europarlamentaarikkoa yhtä aikaa. Ja siis tää on tosi siis silleen hämmentävä. Mä oon ite on Luxemburgissa on parlamentaarikkoa. Aika hieno bongaus chatista. Niin ja tosiaan ite on ennen kuin tulin piraatiksi, niin mä olin keskustaopiskelijoissa ja olin siis valtakunnallisen keskustaopiskelijoiden hallituksessa olin. Ja se oli mielenkiintoista, miten piraattipuolue tuntuu paikotelle jopa niinku isommalta organisaatiolta kuin keskustapuolue. Aivan, koska on tätä niin kuin levittäydytty niin paljon.
Joo, ja Mikaelasta tuli, Mikaela kertoi tuolla, että Hollannissa on vaalit kohta ja ne on niin kuin heti suomalaisten jälkeen aktiivisimpia IRKin käyttäjiä. No niin. Oletko sä koskaan törmännyt IRKiin? IRKiin? Niin. Sanana kyllä. En. Mä oon, niin kuin, kuten sanottu, niin mä oon ihan digitumpella. Joo, se IRKi oli viime vuosituhannella kova juttu ja itse asiassa mulla itselleen se jäi taustalle vasta joku 1,5 vuotta sitten, kun rupesi tulemaan muita teitä, niin kuin, muita tekniikoita, mutta tekstipohjainen keskusteluhan se on. En puhu siis galleriasta, joka on... Tänkin mä oon ymmärtänyt, että nämä on kaksi. Ne on kaksi eri asiaa. Jossain asiassa vähän sitä kärryllä näissäkin jutuissa. Niin. Onko sulla herännyt mieleen jotakin asioita, mitä suakin saisi tietää, kun mä kuitenkin, minä esimerkiksi olen just puolivaltuuston puheenjohtajana ollut aika paljon tekemisissä eri piraattien kanssa, ja aika pitein, voi sanoa, että ihan, no isommasti kehumattakaan, että varmaan tunnen suurimman osan Suomen piraateista, ainakin aktiiveista. Niin, että jotakin kysymystä. Niin, onko tullut mieleen, mitä olisi tullut mieleen piraattipolitiikasta tai piraattien tavassa toimia tai... No nyt ei, tää tuli niin kauhia äkkiä, niin ei ainakaan nyt äkkisellään ollut mitään niin kuin semmoista maata mullistavaa, mitä haluaisin tietää. Että mun mielestä niin kuin, jotenkin, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että kun se on niin helppoa se keskustelu ja muu, niin mä oon vähän sen sorttinen ihminen, että jos mulla joku asia vaivaa, niin mä kysyn sitten heti. Aivan. Niin, ei ole silleen jäänyt epäselvää, mutta toki voi olla vielä paljon asioita, mitä mä en tiedä, mutenkään edes hoksaa kysyä. Niin. Mulla tuli mieleen semmoinen, että Helsingissähän on aloitettu sitä niin kuin semmoisen läpinäkyvyyden lisäämistä politiikkaan. Eli nimenomaan niin kuin esimerkiksi ei pelkästään valtuuston striimaamista, mutta myös lautakuntakokousten ja muiden työryhmäkokousten niin kuin striimaamista nettiin. Ja just pöytäkirjat on ollut pitkään jo näistä lautakunnistakin niin ihan haettavissa, koneluettavassa muodossa ja näin päin pois. Pystyy hakemaan asiasanoilla asioita ja muuta. Että niin kuin semmoinen läpinäkyvyys on ollut tosi tärkeää. Ja Helsingissä mun mielestä piraattipuolella on syytä sitä jatkaa. Kyllä, ehdottomasti on aivan samaa mieltä, että niin kuin me sanotaan, että valvotaan poliitikkoja, ei kansalaisia, niin ehdottomasti. Joo, ja tarvitaan järjestelmän päivitys. Kyllä. Ajatellaan vaikka jotakin apottia, missä on tällä hetkellä vissiin mennyt jo vähän 1,5 miljardia rahaa. Tai en minä muista mitä määriä, mutta puhutaan kuitenkin vähintäänkin 100 miljoonista euroista niin kuin implementaatiokuluna, ja se on ihan hullua, miten niin kuin jossain Helsingissä sanotaan, että me tarvittaisiin tämmöinen appi, missä voisi niin kuin etsivä nuorisotyö vois vaikka niin kuin tavata nuorisoa, että montako miljoonaa me laitettaisiin tähän rahaa. Ja sitten itse kun olen IT-alalla mielessä niin tai työskentelemässä, niin mä mietin, että hetkinen, että jos ajatellaan, että joku voisi saada vaikka joku 30 000 euroa palkkaa, niin varmaan itse asiassa 100 000 eurolla saisi palkattua niin kuin aikamoisen porukan jo niin kuin vuodeksi tekemään töitä päätoimisesti. Ja 1 miljoona on kuitenkin jo 10 tämmöistä, että niin kuin miljoonalla saisi 10 hengisen tiimin tekemään vuodeksi töitä, ja siis huippuammattilaisia jo. Että aika niin kuin vaativan oloinen appi, jos siihen tarvitaan niin kuin ihmisiä niin paljon, että niin. Siis tuntuu jotenkin, että ihmiset vaan hukkaa sen niin kuin isojen lukujen hahmottamiskyvyn, kun ne pääsee niin kuin jonnekin vaikka Helsingin kaupunginvaltuustoon, missä oikeasti budjetissa puhutaan miljoonista euroista helpostikin. Tai 10 miljoonista. Joo, se varmasti tapahtuu herkästi. Voin hyvin kuvitella. Ja sitten esimerkiksi just niin kuin itselläni, kun ei ole tuommoista teknistä osaamista, niin ei mulla olisi ollut minkäännäköistä mahdollisuutta hahmottaa. Ja sen takia mun mielestä just onkin niin hirveän tärkeää, että on niin kuin eri aloilta osaavia ihmisiä, jotka niin kuin kommunikoi hyvin keskenänsä, niin pystytään niin kuin huomioimaan erilaisia tekijöitä siinä. Hmm. Nyt kun mietitään sitä, että tässä istutaan videopuhelussa vuonna 2021 ja sinä olet eholla kunnallisvaaleihin, niin onko sulla mielessä jotain ihmisiä, joita voisit niin kuin jollain tapaa kiittää tai jotka on sun tukena olleet tai jotakin, että miten sä
haluaisit viedä terveisiä kotijoukoille tai näin päin pois? No, mulla on ollut elämän varrella ihan älyttömästi upeita ihmisiä, joita ilman mä en olisi se, mitä mä oon, ja mä näen, että niin kun kaikki, mitä mulla on tapahtunut, on tehnyt musta tämmöisen ihmisen, mitä mä oon, ja jokainen pienikin kohtaaminen on ollut tärkeä, mutta aivan erityisen tärkeitä on tietysti mun oma puolisoni, joka on ollut kyllä mun rinnalla ylä- ja alamäessä, ja sitten mun ihanat vanhemmat ja upeat siskot, jotka kyllä tukee aina, oli minkälainen tilanne tahansa, niin on aina mun tukena. En nyt tässä niin. On kyllä ihan huikea nähdä, että minkälaisella raivilla tai innostuksella sä oot menossa näihinkin vaaleihin, silmät loistaa ja suu hymyilee. Tosi kiva nähdä. Tää on ollut hauskaa. Siis, mun mielestä on ollut tosi mukavaa touhua tähän asti. No, ootko sä miettinyt sitä, että miten esimerkiksi se meidän piraattien, näiden vaalien yksi kantavia teemoja, mikä on siis noussut vähän itselle yllättäen, eli tämä kannabis, niin mitä sä ajattelet, että onko sitä, miten se vaikuttaa vaikka sinun imagoon poliitikkona, tai mitä sä ajattelet meidän kannabisteemoista? Anteeksi, koira sanoi tähän väliin mielipiteensä asiaan. Ei haittaa. Siis se on hirveän, tai imagoasia on tosi niin kuin ikävä, että niin kuin pitää niin kuin miettiä tällaista, mutta siis mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että kannabis tulisi vähintään dekriminalisoida, ja mua ei yhtään niin kuin imagoni kannalta huoleta sitä olla sanomassa, mutta mä ymmärrän, että se voi niin kuin jollekin muulle tuntua vaikealta, ja mä siitä helposti lähtee ihan vääränlaisia kysymyksiä liikkeelle, kun katsoo tällä hetkellä niin kuin keskustelua, missä niin kuin THL:n niin kuin työntekijät, professorit, oikeusoppineet sanoo, että rangaistuksissa pitäisi luopua, niin nettikeskustelu on sitä luokkaa, että mitä noi on vetänyt, mikä on mun mielestä aivan absurdia. Aivan. Ja kuitenkin niin kuin koko ajan niin kuin arvostellaan kovasti sitä, että poliisin resurssit ei riitä ollenkaan, ja sitten kuitenkin ajatellaan, että meidän yksikin ehdokas, niin mikä oli edellisissä vaaleissa, niin suunnilleen suurin mistä häntä oikeasti pystyttiin syyttämään niin konkreettista teosta, niin oli se, että hän oli 5 sätkää taskussa. Että niin tämmöiseen käytetään poliisiresurssia, kun voitaisiin ihan hyvin siis ongelmia kohtaavia ihmisiä vaikka niin antaa heille hoitoa, apua. Ne voituu ehdottomasti tähän mulle rakkaiseen mielenterveysteemaan myös, koska siis hirveän usein päihteiden käyttö ja niin kuin mielenterveysongelmat menee käsi kädessä, mikä ei tarkoita siis ollenkaan sitä, että kaikki mielenterveysongelmaiset käyttäisi päihteitä tai kaikki päihteiden käyttäjät olisi mielenterveysongelmaisia, mutta usein niissä on myös yhteyttä. Ja ehdottomasti tämä niin kuin laiton asema, niin vaikka sitä kuinka sanotaan, että okei, mutta ei siitä tule ongelmia, jos hakee apua, mutta se kokemus siinä, kun on jo mieletön leima päällä, niin mä uskon, että se kyllä ehdottomasti hankaloittaa sitä avun saamista. Ja se on kuitenkin tosiasia, että tällä hetkellä sitten, kun sä haet mielenterveyspalveluihin, niin siinä on se päihteettömyysvaatimus, että saat niitä palveluita, niin nämä niin kuin nivoutuu monella tavalla yhteen. Niin, että hoida itsesi kuntoon ja niin kuin haet apua. Joo, mun mielestä se on aivan käsittämätön ajatus. Joo. Mutta ehdottomasti niin kun tämä kannabis, niin se on niin kun niin monella tasolla mun mielestä niin kun kuuluu tähän piraattiasiaan. Siihen tulee tämä yksilön vapaus päättää omasta kehostaan, mitä tekee, kunhan ei toisia vahingoita. Ja sitten toisaalta sitten myös nämä niin kun just mielenterveyteen, että niin kun, et ne ihmiset, ketkä tarvitsisi apua, ei saa. Ja toisaalta sitten tämä, kuinka se on eriarvoisesti pitkin Suomeen, että minkälaisia seuraamuksia siitä on. Et toisaalla sä voit suurin piirtein kävellä sätkäkädessä, ja ei tule suurin piirtein mitään, ja toisessa päässä Suomeen niin tehdään kotietsinnät ja muuta, että et ihmiset on hirveän eriarvoisessa asemassa myös tämän suhteen eri puolilla Suomeen. Aivan. Joo, mulla täytyy sanoa, että on ollut pitkä viikko, ja alkaa pikkuhiljaa itsellä loppua ajatukset, miten tätä lähtee sitä asiaa, tätä meidän striimiä viemään eteenpäin. Onko sulla vielä jotain, mitä haluaisit sanoa, että ruvetaanko me tässä pikkuhiljaa kiitämään? Asia vielä, mistä me ei ole ollenkaan puhuttu ja mikä on ihan hirveän lähellä mun sydäntä, ja se on toi luonto. Elikkä mä oon aina rakastanut Helsingissä oikein erityisesti, sitä on vähän matkustellut mitenkään hirveästi, mutta et miten niin kun luonnon
luonnollinen kaupunki Helsinki on. Ja että niin kuin olin onnessa, niin kuin mä Vaasasta, mä asuttiin vähän aikaa Vaasassa ja palattiin Helsinkiin. Tajusin, miten ihana täälläkin on kulkea koiran kanssa ja on luonto lähellä. Ja sitten tosiaan mulla on näitä biologian opintoja nyt taustalla, että vaikka onkin tuohon neurotieteeseen keskittynyt, niin siinä tuli näitä perusopintoja tuolta ympäristön puolelta. Ja sitten mulla on läheisessä myös kun ympäristöalan ihmisiä, niin on silleen vähän tietoa ja ymmärrystä noista, ainakin niin kuin vähän mutkan kautta. Niin tämä ilmastonmuutos on kuitenkin niin älyttömän iso uhka ja tämä luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen, että mun mielestä se pitäisi kaikessa päätöksenteossa ehdottomasti ottaa huomioon. Oli sitten kunta tai valtiotaso. Olipas hieno nosto. Mä itse asiassa, siis yksi parhaita muistoja liittyy, kun mä tuollaisen ingressimisen pelin kanssa on kiertänyt Helsingin rantoja pitkin. 3 päivässä tuli kävely yli 70 kilometriä, kun mä kävelin merenrantaa pitkin. Ja siellä oli luontopolkua tuli vastaan ja tuli niin keskuspuistossa vaikka minkälaista polkua vastaan. Ja oli lähestulkoon luonnontilaista metsää just keskuspuistossa ja siis aivan mahtava. Ja itse asiassa yhdellä porukalla niin käytiin siis nyt korona-aikaan niin tavallaan vähän hoitamassa sosiaalisuutta sillä, että tavattiin tuolla Pirkkolassa ja lähdettiin kävelemään sen keskuspuistoon. Joo, siis keskuspuisto on aivan mieletön ja niin kun, nimenomaan, että niin kun, miten Helsinkiä tästä suunnitellaan, niin pitää huoli, että on viheralueita, on viherväyliä, sillä saadaan pörriäisiä ylläpidettyä ja huolettua ja pitää olla pieniä ketoja siellä täällä, mitä nytkin munkin täällä alueella on, että niinku houkuttaa pölyttäjiä. Ja niin ja siinähän on se siirtolapuutarha siinä ihan teidän lähettyvillä. Joo. Se just sanoi, että se on yksi myös hirveän kiva, että se, siinä on ihmisille puuhaa, mutta siitä on myös ihan älyttömästi hyötyä luonnolle. Eikö sinä, siis tiedätkö sitä siirtolapuutarhasta jotain? Itse asiassa mä en nyt juuri paljon niistä tiedä, mä en ole kun niin... Nyt mulla on ystävällä on just siinä Siltamäessä, niin sieltä on puutarhapalsta. Ja nyt viime kesänä, niin kesän lopussa, niin kaupunki ei kertonut, että, tai ei kertonut, että onko seuraavana vuonna niin mahdollisuus kylvää vai eikö ole. Eli sinä sanoit, että on tulossa joku putkiremontti tai joku vastaava sinne, niin niiden, sinne lähettyville, ja sitten porukka ei tiennyt, että voiko ne jättää monivuotiset kasvit maahan. Voi että, tuosta mä en tiedä. Tuossa on siirtolapuutarhoja tuossa, niin mitä tämä nyt on, tuossa joen toisella puolella, menee tuossa Pukinmäen kohdalla, Pakilla, mitä tämä nyt on. Joo. Ja sitten tässä meillä tässä niin kun Siltamäellä on, tässä on näitä palstaviljelyitä. Joo, siis sitä palstaviljelyitä just puhui, että siellä ystävä sanoi, että hän joutuu ottaa monivuotiset kasvit niin omalle takapihalle talteen, koska ei tiennyt, että voiko seuraavana vuonna, että onko sitä palstaa olemassa vai eikö sitä ole. Että Mä en tuosta sanoa, mulla on semmoinen onnekas tilanne, että mä asun Huasilla ja meillä on tässä vielä oma pieni Huasinpalsta, että siinä mulla on ollut oma, nyt mulla ei ole ollut aikaa sitä tässä viime kesänä sitä, mutta pari vuotta sitten meillä oli kanssa siitä siivu. Aivan. Ja tosiaan Juho tuolta chatista just sanoi, että tämä ympäristöteema on tosi tärkeä nosto, että ne on koko ajan tulee enemmän ja enemmän niin kuin piraattien teemoiksikin, koska ne on niin akuutteja ongelmia tässä lähitulevaisuudessa. Ja tosiaan maanantaina meille tulee vieraaksi, tulee paitsi varapuheenjohtaja Marek, niin tulee myös Vasemmistoliiton ehdokas Elina Kauppila, joka on niin kuin mun tuttuja tuolta Elokapinan touhuista. Niin Elina ja Marek pääsee varmasti keskustelemaan sitä ilmastoteemasta, että mikä Helsingissä on nimenomaan näissä vaaleissa tosi tärkeää. Joo, kyllä. Kiitos Reetta tosi paljon, että tulit tähän meidän striimiin ja mä nappaan tosta tuon. Kiitos, sain olla. Mä nappaan tosta tuon kiitos tekstin pois, eli nyt ei enää näy sinun kuvaa. Jos haluat, voit kiittää katsojia, vielä ääni kuuluu. Joo, siis kiitos oikein paljon. Täällä oli enemmän väkeä kuin mä uskalsin toivoakaan. Ihan mahtavaa, että tulitte. Kiitos. Kiitos minunkin puolesta. Mä laitan nytten sinun äänen kiinni. Voidaan, jos haluat, voidaan vaihtaa ajatuksia vielä tässä striimin jälkeen ja näin päin pois. Mutta kiitos tosi paljon, kun tulit mukaan. Kiitos myös Mr. Mysteeri, STHJS, Siblia, Jartsa Place. Kaikki ihanat ihmiset, jotka olette tehneet tästä striimaamisesta striimaamisen arvosta. Kiitos tosi paljon.